No niin, siis mun mielestä tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa me esiteltäis nyt tämä Valtra T255, tai meikäläinen esittelee. Mä nyt en oo varmastikaan tämän paras esittelijä. Tämä video on periaatteessa muuten toteutettu yhteistyössä Akko-Suomen kanssa, sillä tämä on saatu Seinäjoen myyntipisteeltä lainaan kautta koeajoon muutamiksi päiviksi. Mutta joo, tämä on tosiaan näitä uusia vitossarjalaisia Valtroja. T-sarjalainen tarkemmin ottaen ja 255, eli 25. Tää on jo tosi isoa. Mä en tiedä, onko tää itse asiassa isoin T-sarjalainen Valtra. Ja tässä on 270 hevosvoimaa. Tässähän on tämä uusi hieno ratti. Mun mielestä tosi cool. Sitten kun tässä on tää premium, on tätä premium varustasoa, jos näin voi sanoa, niin tässä on sitten myös tämä nahkainen ratti. Vitossarja. Täältä puuttuu koelauta, mutta täällä on säilytystilaa. Mä oon itse pitänyt siellä esim. Action-kameraa, sen semmoista, mutta sinne menee jotain pientä. Tuossa on siinä on toi pyyhkeän moottori takana, niin siinä ei kovin isoa tilaa sitten saa sen takia. Mä tykkään tosi paljon tästä jalalla, kun menee tää ratti näin, niin se jotenkin tosi tyydyttävästi, smoothisti menee toi ratti tuossa. Tosta saa sitten ratin säätön ylös alas. Niin kuin, siis saa parempaan asentoon, ainakin sitten saa säädettyä, kun ratti on niin kuin tässä. Tästä löytyy säätöjä, että saa tuolta. Tätä kun pyörittelee, niin saa sieltä, pääsee tuuhamaan juttuja. Elikkä koetaulu on periaatteessa niin kuin siinä. Periaatteessa. Tää kamera valitettavasti näyttää niitä vähän hassusti, koska tässä on mulla semmonen filtteri, mikä näyttää noita vähän silleen väärin, että ei mennä näitä näyttöjä nyt niin paljon ainakaan tämän kameran avulla nyt niinku lävitte, eli vähemmän esittelee, mutta tää on siis Smart Touch sillä lailla kuitenkin aivan perus. Vähän tullut lisää juttuja. Niin nyt ollaan täällä manuaalilla. Täältä saadaan vaihdettua ja tehtyä sitten kaiken näköisiä säätöjä, automaattiohjausta ja näin päin pois löytyy täältä sitten. Ja tässä mallissa on tämä peruutuskamera ja saa taas mun mielestä, jos voisi tuota kontrastia vai laskea, niin näkee paremmin sinne ja vähän ehkä laskee jopa sen kirkkautta niin kuin ja näin, eli niitä pystyy sitten säätelemään sieltä ja sillä saa näitä eri näkymiä tänne sitten tallennettua ja touhailtua ja minkä takia toi on. No, ei siinä mitään. Tosiaan kotimaista tuotantoa. Ja tässä on Valtra Evolution penkki, tai no Grammerin penkkihän tämä niin kuin on. Se löytyy aktiivisubwooferia. Mitähän te haluaisitte tästä tietää? Ilmastointijärjestelmä on vähän muuttunut. Pahoittelut siitäkin, kun tää filtteri vähän vääntää noita värejä, mutta se on niinku tollanen erilainen. Tästä saadaan sitten näin niinku lämpötila ja automaatille saa puhaltimen tai sitten säädettyä tuosta manuaalisesti. Ja täällä ainakin löytyy sulakkeita ja releitä, hyvä paikka. Ja joo. Takalasin pyyhkiä moottoria ja takalasin lämmitin, noita näkyy siinä hyvin, mutta etulasissakin on, tässä on lämmitettävä etulasi, mutta niitä mä nyt en saa tähän varmaan näyttää mitenkään, siinä menee kans vähän altu ja ei niitä näe muuta kuin sitten kun oikein yrittää katsoa valkoista taustaa vasten. Niin saa niitä nähtyä. Mennään tuohon pihalle seuraavaksi. Iskä tuossa tekee puimurilleen rasvausta, niin mä ajattelin, että mä voisin tässä odotellessa esitellä tätä mahtavaa kampetta.
Todella upea käyntiääni mun mielestä. Mitä uutta myös tässä vitosessa on nämä päiväajovalot. Nää on mun mielestä tosi makeet, tosi hienot. On todella hienot. Tää on tosiaan tää väritys. Tää oli joku pronssi. Mä en oikein tiedä. Se vähän vaihtaa silleen väriä. Tuolla traktoristakinhan se näytti niinku mustalta ja silleen. Vähän riippuu niinku aloituksesta ja suunnasta ja mitä kaikkea. Mä en oikein tiedä mikä siihen vaikuttaa. Ja sitten tässä on tää iso. Tää on niinku Quicken kuorma ja käsittääkseni Valtra siinä lukee MG7 tai G7M, kuinka tuo sanotaan. Ihan nämä. Pitää nyt sitten Eurosoviten vai ei kun hetkonen muuta. Onks tää sama kuin meillä edes? Mutta voidaan katsoa siitäkin sitten sitä lukitesta. Tässä kyseisessä traktorissa on myös etunostolaitteet ja yksi hydrauliikkalohko tässä edessä. Saatavilla totta kai myös toinen ja ulosottoa. Siellä on akseliston jousitusta ja ilmapusseilla myös ja mitä te haluaisitte siitä tietää? Vaikuttaa, että syyläri on helposti puhdistettavissa ja muistaakseni tässä on automaattisesti kun lämpenee tarpeeksi kone, niin se puhaltaa väärään suuntaan kääntyvä lapa tuuletin, miten se piti sanoa. Tässä kyseisessä koneessa on Bridgestonein renkaat edessä 665 R28 ja takana Bridgestonein 710 70 R38. Eli on profiilia ja iskesiä käynnistä puimuria. Ja painetta näihin on laitettu vissiin nyt aika vähän. Jonkin verran painuu tuolla lailla. Huomaan, se on hyvä pellon pintapaineelle, kun pellolla nyt ollaan kärryajossa. Täällä löytyy jykevä hydraulinen työntövarsi. Mun mielestä toi valon paikka voisi olla parempi. Tässä vitossarjassa tuo koukkuvalo on nykyään sitten niinku tossa, ei oo tuolla. Se voisi olla mun mielestä vähän tännempänä, sillä niin kuin huomaatte, nämä tulee eteen. Sitten on koitettu vähän kääntää, että se olisi vähän parempi. Ja kun edellisellä kyllä on ollut tää koajaus, niin kans sitä ehkä käännellyt tai jotain, en tiedä. Mutta mun mielestä sen paikka voisi olla pikkasen tännempänä. Periaatteessa tuo nyt on itekin helposti vaihdettavissa, ei siinä mitään, mutta ei ne aleta koeajokonetta sillä lailla touhaamaan. Tuohon menee sähköpistoke, toi ihan kärry perusvalopistoke. Ja tonne tämä hydraulijarru. Meille ainakin tuttu muutamista kärryistä ja tällä lailla. Tässä on periaatteessa 4 vapaata lohkoa, periaatteessa 5, jos unohdetaan tämä kaltevuuden säädin. Ja voi sieltä vähän siellä hytiskin on lisää näytettävää. Duomatikki. Ja kuinka tässä oli noin iso bus. Tässähän oli iso bus, mutta mä en edes muista, onko toi nyt sitten iso busliiti. Mulle ei oo niin tuttuja juttuja nämä. Ja kyllä jaksaa hyvin vetää. Akkukoteloa, sieltä saa myös kompura. Vähän likainen, mutta tuossa on kans ilmapistoketta. Niin tuolla takana oli myös. Tuolla takana on myös. Pissapoikaa saa siitä. Tosi hyvin on kääntymätilaa, vaikka on 600 renkaat, niin on kyllä näppärä vehje kääntymään tämä. Ja siis mä aina ihastelen, kun mä edestä vielä päiväajovalothan on periaatteessa aina päällä. Pois lukien jos kääntelee sitä, että laittaa. Tässä kyseisessä mallissa on vähän halogeeniakin. Noi projektoriumpiot tossa päiväajovalojen niin sisällä periaatteessa. Tai tossa ulkona. Niin.
Jes, automaattiohjaus, siellä löytyy katolla systeemiä. On itse tullut käännettyä tuo puimurin takia toi. Ja sitten kun hakee jostain matalemmista paikoista kärryjä, niin majakka siitä ja siellä iskä laittaa puimuria pyörimään juuri puintikoneistoa. Ja siellä löytyy ledivaloja katolta. Ja siitä, tai itse asiassa tuossa on myös halogeenia, tuossa toi isoin taitaa olla. Joo, ainakin. Ja tässä kyseisessä mallissa ne on tosi hyvin mukautettavissa nämä traktorit. Ulosottoa saa myös täältä sitten ohjattua, nostolaitettu ylös alas. Ja siinä on muutama hydrauliikkalohko. Voi olla, että työntövarttakin saa, siellä ei taida olla hydrauliikatu päällä. On. Siitä saa itse asiassa myös esimerkiksi zoomia pois. Saadaan säädettyä kallistuksen vakaita. Tai mikä tää nyt on? Saadaan, kummatkin nostolaitteet samalle korkeudelle. Ja sitten ykköslohkoa. Periaatteessa siitä pitäisi mennä työntövarsi, mutta varmaan kun ei ole hydrauliikka päällä, niin se vaikuttaa sitten siihen tosiaan. Tässä on näitä sokkapaikkoja. Ja säilytystä palloille ja sillä vissiin perus ulosotto siellä ja jes. Diesel ja AdBlue säiliöt saa siitä sitten tankan. Olisiko tuolla hytin suodatinta? Nämä peilit on ihan huiput. Siis oikeasti tosi hyvät, jos ette ole ikinä koittanut. Nämä samaiset peilit on nelossarjalaases ja mä en tiedä mistä lähtien, mutta on ihan oikeasti tosi huiput. Kun oikein paukauttaa oven, silloin kun täällä ei ole mikään muu auki, niin se joutuu aika lujaa lyömään. Mutta tää on tosi tivis koppi, eli tää on tosi hiljainen. Elikkä tässä on nämä pari hydrauliikka. Näitä mitä ei saa laitettua niinku periaatteessa mihinkään muualle ja näin. Tästä saa työnnettävää hydraulista koukkua. Ja tästä menee sitten just toi kaltevuoden säädin kautta toi. Mikä tää nyt oli? Mitä sieltä saatiin säädettyä myös takalokarista. Sitten näihin nyt voi laittaa mitä vaan periaatteessa, vaikka nostolaitetta tai käyttää niitä hydrauliikkalohkoja tai mikä vaan. Ja samoinhan sitten näihin saa ohjelmoitua, että tännehän kannattaa sitten ohjelmoida niin kuin kaikki periaatteessa tähän, niin ei tarvitse sitten periaatteessa voi laittaa vaikka ulosotonkin tosta käynnistymään ja sammumaan, ettei tarvitse täältä sitä laittaa ja täällä vissiin ja muita toimintoja. Nostolaitteethan klikklakista siitä saadaan vähän laski tosta yli koukun lukituksen. Täällä löytyy sitten pakko nosto ja lasku, niin voi sieltä sitten. Ja sitten aina kun käyttää pakkolaskua kautta nousua, niin hän menee niinku lukkoon periaatteessa toi. Niin joutuu sitten kliklakilla avaamaan lukitusta, jos tosiaan niikseen tarvii. Tässähän ei ole liikkumista tuosta toisesta ovesta. No ihan ymmärrettävä, ei siitä oikein hyvin muutenkaan pääsisi, mutta hätäpoistumistienä toimii ja siihen on pyyhkiä kuitenkin saatavilla ja näkymä on kuitenkin hyvä. Ja hyvin on tilaa laittaa kiinni jotain muita näyttöjä tai mitä ikinä. Taustapeiliä ja vähän jäänyt tuohon jälkeä tuohon oveen, kun mulla on ollut siinä kiinni tätä 360-kameraa ja näin. Joo, kuvataan välillä vähän puhelimella, kun mä oon välillä tässä puimassa. Iskä pääsi hoitamaan välillä kuivaajia ja muita asioita, niin sanoin, että no mä voin tulla välillä puimaan.
paljonkin. Sille tuli setäkin siihen välillä jutulle ja se video siinä välillä vähän keskeytyi, esittelyvideo, mutta ei se mitään. Jatketaan kun joudetaan. Eli Iska on ollut sillä nyt sitten kuskina ja mihinkään mä jäin. No, täällä on myöskin lisänä nelossarjalaisesta, tai mä en tiedä, mun mielestä nelossarjalaisessa ei oo. Täällä on pari USB-paikkaa. Tämän mä huomasin. Tämä on tällainen, sehän on ollut niinku sileä tai semmonen, tää on tällainen karheapintainen, tarkentaisiko se kuinka siihen? Karkeapintainen tämä pilarisysteemi siinä. Ja tässä vielä. Jotain meinasin tästä vielä, mutta ei tuu mieleen. Hätävilkut menee tuolta päälle. Tästä sitten totta kai niin pyyhkiää, etu- ja takalasin pyyhkiää ja muista sanoinko, että täällä on peilin säätöä ja teleskooppi, peilin lämmittimet, tuulilasin lämmitin, taitaa olla kans siinä, tai takalasin, en tiedä kumman on, ja siitä saa lukuvaloa kautta Tuossa on toi taskulamppu, en tiedä kuuluuko se premium varustelu vai mihinkä. Toi on toi perus Valtran toi koukku, naulakkosysteemi, että saa. Nää verhot on tällaiset, mä en tiedä kuuluuko premium, että se on musta, mutta se on cool. Ja tällä viisiin. Tällä hetkellä tää näyttää tältä. Ja tavaraa. Nyt alettiin ottaa tuossa justiinsa pitkää olokia ja näin, mutta tämä traktorin esittelyvideo alkaa olemaan tältä osin tässä, näitä ominaisuuksia ja näin päin pois. Noilta muilta videolta sitten ehkä enemmän ajo-ominaisuuksia ja sen sellaisia. Mutta tässä näin muuten näitä ominaisuuksia. Kyllähän tästä varmasti paljon jäi puuttumaan ja näin päin pois. Multa voi kysellä ja myyjät tietää sitten totta kai vielä paremmin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin meitsi kiittää kuittaa. Tämän videon osalta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit tästä videosta, painahan peukkua ja kommentoi. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin meitsi kiittää kuittaa. Tämän videon osalta se olisi moikka moi, piu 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 piu.